Moi kaikille, nimeni on Simonetettu ja tervetuloa MATLABin pariin. Tässä videolla näytetään kuinka piirretään tämän näköinen kuvaaja. Tässä on funktion sini-kuvaaja, viivalla piirretty, sekä pi per 4 välein piirretty pisteitä. Sillain, että nollassa on ensimmäinen, toinen pi per 4, pi per 2, eli 90 asteessa on toinen ja näin edelleen. Todellisuudessa tämä viiva koostuu tässä tapauksessa 1000 pisteestä, jotka on yhdistetty hyvin lyhyillä viivanpätkillä yhtenäiseksi viivaksi. Lähdetään piirtämään tätä MATLABilla. Minulla on MATLAB tässä auki. Tämä on MATLAB R 2013 A-versio. Komentoikkuna, jonne kirjoitetaan komennot. Ja muodostetaan vektori, jossa on 1000 pistettä väliltä 0–2 piihin. Tämä onnistuu komennolla linspace. Alkupiste 0, päätepiste 2 ja pi MATLABista on pi. Ja sitten pisteiden lukumäärä 1000 kappaletta. Näin tulee tasavälinen vektori ja puolipiste loppuu, niin se ei tulostu tähän näytölle. Kun painamme enteriä, huomaamme, että tänne workspace-tilaan tuli muuttuja x, jossa on vaakavektori, korkeus on 1, leveys 1000. Maksimiarvo on 6,2, eli 2 pi, ja minimi 0. Nyt meillä on vektori x, me voidaan piirtää tämä komennolla plot ja pyydetään tämä kuvaajan handle, jonka tämä plot palauttaa, jolla voimme jälkeenpäin kutsua tätä kuvaajaa, niin merkataan siihen, tallentaan sen muuttujaan h. Komento on plot x pisteet, sitten y-pisteet, jotka ovat tässä tapauksessa sini x. Ja sinit, kosinit, eksponenttifunktiot MATLABissa ovat sellaisia, että ne sallivat vektorin sisällä ja palauttaa vektori, jossa jokaisen argumentin sini on laskettu. Ja oletusarvoisesti sini on MATLABissa radiaaneina. Ja asteille on oma sini sitten. Ja sen jälkeen kun on x ja y pisteet annettu, niin kerrotaan minkälaisella tavalla tämä piirtää. Me halutaan musta, eli hipsu. K tulee sanasta black. Se on musta viiva, eli yhdistetään pisteet ja hipsuki suljekin. Ja näin saadaan kuvaaja. Nyt meillä on kuvaaja 0–2 piihin. Me haluamme, että toi alla oleva kuvaaja säilyy. Tämän vuoksi kirjoitamme tähän hold on. Tällöin kun me piirrämme uuden kuvan, uudet pisteet tuon päälle, niin ne säilyvät toi vanha kuva siellä alla. Merkataan, nyt haluamme piirtää ne pi per 4 välein pisteitä. Tehdään vektori xx. Pi per 4 välein alkaen 0. Tämä voidaan tehdä komennolla 0, kaksoispiste, pi per 4
ja 2 kertaa piihin asti. Ja edelleen piirretään nämä saman kuvan. Komentoa voi käyttää ilman, että tallentaa sitä palauttamaan arpoa mihinkään. Ja tähän mustilla pisteillä. Ja me halutaan vielä kasvattaa pisteen kokoa. Se onnistuu optiolla Marker Size. Ja laitetaan se 20. Nyt saimme piirrettyä pisteitä tänne Piper 4 väliin. Jos haluamme muuttaa esimerkiksi tämän kuvaajan näitä optioita, se onnistuu komennolla Set. Optiot saa näkyviin komennolla Get. Get ja Get Current Axis, esimerkiksi akseleiden optiot saa näkyviin. Tästä tulee lista, mitä kaikkia akseleiden optioita on olemassa. Esimerkiksi X-Tick löytyy täältä. Ja X-Tick Label. Eli missä kohtaa ovat nämä viivat. Muutetaan ne, että ne ovat näissä Piper 4 välein. Ja tämä onnistuu komennolla Set Get Current X, eli mitä kuvaajaa käsitellään. Eli käsitellään ainoata kuvaajaa tai akselistoa. Ja sitten mitä muutetaan? Muutetaan X-Tick. Eli tästä listasta muutetaan X-Tick. Ja mihinkä se muutetaan? Muutetaan, että se on 0 Piper 4. Eli tähän, kirjoitetaan uudestaan Piper 4 2 kertaa pi. Ja näin. Ennen kuin painetaan Enteria, niin täällä on nyt 0, 1, 2, 3, 7 asti. Ja nyt siellä 0, Piper 4, Piper 2 ja niin edelleen. Joskus esimerkiksi halutaan ottaa nämä viivat pois. Se onnistuu komennolla Box Off. Noin. Otsikon kuvailla saa komennolla Title. Kirjoitetaan funktion sin kuvaaja. Noin. Se tulee tänne. Ja jos halutaan tämä kyseinen kuvaaja tallettaa tiedostoon, se onnistuu komennolla print. Get current figure, GCF. Millä tyypillä, kun pistää help print, niin saa nämä tyypit tai erilaiset kuvaformaatit, mitä MATLAB tukee, näkyviin, mutta me halutaan värillisenä EPSI-kuvana. Se tulee optiolla -DEPSC2 ja tiedoston nimi esimerkki 1.eps. Ja me ollaan nytten kansiossa Alilöyd Desktop MATLAB. Täällä tällä hetkellä kansi on tyhjä, näkyy täältä vasemmalta. Kun painamme Enteriä, kansioon tulee esimerkki 1.eps kuvaaja.
Ja sen saa EPS-kuvan vektorigrafiikka tekstimuodossa. Toi tiedosto näyttää tältä, mutta kun avaa sen, täältä kansiosta niitä tulee PDF-nä. Näin. Se Mac muuttaa sen automaattisesti PDF. Windowsissa tämä on hieman ongelmallista, jos ei ole EPSI-ohjelmaa, joka ymmärtäisi EPS-kuvia. Mutta silloin sen voi pistää JPEG-kuvaksi esimerkiksi. Mutta näin saimme piirrettyä MATLABilla kuvaajan. Kiitos kun katselit.